Tänään oli hieno päivä. 300 kumppania ja asiakasta ja yhteiskunnallista vaikuttajaa kuulemassa ja keskustelemassa. 3 paneelia. Vastuullista kasvusta oli yksi teema. Työelämän murroksesta ja siitä tulevaisuudesta ennen kaikkea, että mitä siellä on tapahtumassa. Ja sitten niin kuin tänä päivänä jo päällä olevasta osaajapulasta. Paljon asioita on sellaisia, niin kuin mikä liittyy meidän ilmastonmuutokseen, meidän luontoon, siihen, miten planeetta pärjää, ja sosiaaliseen vastuuseen, mikä kaikki sitten loppujen lopuksi kuitenkin tarkoittaa sitä, mitä me ihmisinä, minkälaisia rooleja meille tulee, mitä minä voin tehdä. Niin moni ihminen tekee toisenlaisia valintoja työelämässä, että jos me halutaan niin kuin kohta enemmistöä palvella, niin meillä täytyy olla toisenlainen ratkaisu tai täydennys tai jotain niin kuin tämän nykyisen järjestelmän rinnalla. Nyt nopeasti eteenpäin, joustoja, luovuutta, notkeutta. Näitä kohti meidän pitäisi mennä, jos me halutaan pysyä kehityksessä mukana ja ratkaista ne meidän haasteet tällä hetkellä.